XTP-eventti pidettiin tässä pari päivää Lontoon Ibis Hotellissa ja meno oli normaali Ned Western Joseph McLennan tapaan huikea meno. Ja sanoinko meno kahdesti, en muista, mutta ei silloin väliä. Olen puhunut niin paljon tämän viikonlopun aikana, että sanat menevät pikkasen sekaisin suussa. Paras juttu ehdottomasti näissä seminaareissa on se, että tässä on semmoinen valtava iso perhe. Eli ihmiset tulee kokoon ja jakaa ajatuksia, jakaa fiiliksiä, jakaa hyvää meininkiä. Nämä johtajat, nämä puhujat fasilitoi tätä tilaa ja tätä koko niin kuin, hommaa, koulutusta. Mutta ne, jotka oikeasti tekee tätä tilaisuutta, on ne ihmiset, jotka tänne tulee. Eli toi Joseph McLennan on se huikea tyyppi, mutta jos se seisoo siellä lavan päällä ja vaan niin kuin selittää itsekseen, niin eihän sitten tule yhtään mitään. Mutta jos siellä on 1 500, 2 000 innokasta ihmistä, jotka antaa kaikkensa oikeasti, niin kuin tekee asioita ja ylittää itsensä ja keksii uusia jutuja itsestään, löytää uusia puoleja, löytää uusia tuttavuuksia, uusia ihmisiä, niin silloin siitä tapahtumasta tulee oikeasti tosi hyvä. Ja mä sanon tän nyt uskalla innostua perustajana ja alullepanijana, että tulkaa ihmeessä jakamaan tätä kokemusta meidän kanssamme. Nyt ainutlaatuinen tilaisuus tulla Helsinkiin, ei tarvitse matkustaa, pistää 1 000 000 kiinni. Mä voin hyvin pienellä summalla, muutamalla satasella hintaselviä myöhemmin, niin voi nauttia 2 ihan mahtavasta päivästä. Voit löytää satoja uusia kavereita ja voit löytää itsestäsi ihan uusia puolia. Joten heti kun liput tulee myyntiin, niin nettiin noin tai soitto meille, niin saadaan sullekin jo hankittua lippu. Se on moro!